No niin, puheenvuoro täällä taas jatkaa. Ja ollaan täällä luolassa, kuten näette. Ja mä mietin, että mun pitää syödä nyt. Niin mä ajattelin, että mä vedän speedrunia. Speedrun, ei kun siis speedboilingia. Eli mä parantelen mun taloa. Ja mun on pakko syödä nyt, koska ruoka tietysti jäähtyy. Niin se täytyy nyt syödä, joten mä rakennan ja syön samaan aikaan. Se on ollut tää tilanne. Joten mä menen tonne ylös rakentaan ja nähdään sitten sen jälkeen, kun mä saan jotain aikaiseksi. Thank you.
We'll be right back.